Terve! Ja hei päi, se on Sakki Blistelä taas. Tervetuloa tänne Plants vs. Zombies Battle for Neighborvilleen pariin jälleen kerran. Tosiaan tällä kertaa Plants vs. Zombies Battle for Neighborvilleessä me pelataan Nightcapillä. Eli tosiaan Nightcap on tämmönen Plantsien ninja sienihahmo. Tää on vähän niinkun, no jos nyt ollaan nyt ihan rehellisiä, niin tää hahmo on käytännössä Overwatchin Kenshi, mutta Plants vs. Zombies versio oikeesti. Tää ampuu shurikeneita, täällä on ties mitä ninja-liikkeitä ja tää on legit ninja. Tää on ihan oikeasti Overwatchin Kenshi, mutta Plants vs. Zombies-versio. Mutta kuitenkin, tosiaan Nightcap on tämmönen pieni, nopea ninja-sieni. Tosiaan täällä aika vähän HP:ta, aika OP:ta kykyjä. Ja tosiaan, tää ampuu tosiaan surikeneita, kuten mä sanoin. Ne oli ennen paljon leveämpiä nää surikeneita, ainakin muistaakseni, mutta ne on pienentynyt koko ajan. Mutta joo, ylimpänä kykynä täällä Nightcap... Hetkinen, mulla on promottaus tällä. Ui juma, mulla on promottaus. Ui juma, mä saan rahaa. Nyt on Advanced. No niin, en oo paljon pelannut tätä peliä. Mä pelaan tätä peliä ainoastaan silloin, kun mä kuvaan videon tästä pelistä. Aika lailla. No niin. Tuli vähän rahaa sieltä, eikö tullutkin? Tuli kai. En mä ihan varma. Mutta kuitenkin, tosiaan pelataan Nightcapilla ja ylimpänä kykynä tällä on Casting Shadows, Hide Allies. Eli tosiaan tää on tämmönen pommi, minkä heittää tohon maahan. Ja tosiaan jos zombit joutuu ton pommin alueelle, niin ne ei pysty käyttämään näitä abilityjä. Mutta jos mä meen tänne, mutta jos mä meen tohon kuplaan, niin mä oon näkymätön. Että se on semmonen monikäyttöinen kupla, se on ihan kiva liike. Keskimmäisenä kyllä täällä on Fang Fu, Massive Damage. Eli tosiaan Fang Fu on tämmönen, no, ison damagen isku, että löy tollain niinku sivuttaen tollain jännästi. Että toi on aika OP-isku. Ennen se oli ihan saakeli OP, se ei ollut edes hauska kuin OP se oli ennen, mutta... Meni raffaa sitä kuitenkin. Ja tosiaan alimpana kyllä tällä on Shadow Sneak Disappear and Move Swiftly. Eli tosiaan tää on näkymättömyys. Mä voin olla muutama sekunnin näkymätön ja juosta täällä tällainen aika nopeasti. Ja se pystyy käyttämään 2 kertaa tälläin peräkkäin. Että semmoista. Tosiaan siinä on Nightcap. Tää on oikeasti yksi pelin parasta hahmoista, ainakin mun mielestä. Pelataan Team Vanquish ja let's go. Avataan vasta sitten, kun video on lopussa, niin avataan sitten. Mitä? Avataan vasta videon lopussa niitä kapseleita, kun mulla on rahaa aika paljon nyt. Rocky Flats. Tää on ihan kiva mappi kyllä. Rocky Flats on yksi mun lempimapeista tässä. Tää on ihan lopussa tää peli. Herranen aika, että peli... Mitä? Paljon täällä on pelaajaa? Miten meillä on vaan 19 pistettä ja noilla 44? Herranen aika. Ui! Eikä sen takia, että tää on ihan proita. Herranen aika, tää Nightcap tekee ihan sikana damakea normaalilla iskulla. 18 on kyllä aika iso damakemäärä. Mut kuten mä sanoin, tää on yks pelin nopeimmista hahmoista ja mä saan ihan turpaa tuolta. Joo, näillä on joku pro-zombi-tiimi täällä menossa, selkeästi. Tuo Grand Bastard on 5 kertaa, herranen aika. Se on kova pelaaja se. Joo, mulla on ihan turpaa näitä täällä. Olen näkymätön, et näe minua, olen selkäsi takana. Ja pöllitään tappo. Se oli ihan pölliminen, varmaan ketuttaa. Tää voisi olla jaettukin tappo, luultavasti on jaettu tappo. Hemmättiin toi, haluan tuhota ton papukaijan vielä. Noni, mitä? Älä tapaa mua, peli on päättynyt jo. Mä kuolin, vaikka peli oli päättynyt, mitä? Se oli nopea peli, koska se oli keskeräinen peli. No, se ei ole ainakaan kohta niinku vaihtoehtoa siitä, että kumpi voitti. Se on aika selkeä, että me hävittiin. No niin, nyt päästiin uuteen peliin, joka vasta alkaa täällä. Mä nostelan pelaajia nyt. Mä toivon, että kaikki vaihto tiimiä sillä lailla, että niinku tää hajaantuisi tää hyvien pelaajien tiimi. Että kaikki nää zombit ei oo taas mitään pro-pelaajia, vaan niinku pelas Plantsilläkin välillä. Tyypit. Mutta kuitenkin, tosiaan Nightcap, tää on hyvä hahmo on ja eiköhän mulla muutaa. Mä yritän nyt sanoa, että Plants vs. Zombies Battle for Neighborville videoita vähän useammin tubeen, koska tää sarja on ihan loppusuorillaansa jo. Enää muutama video tässä. Oi, toi tekee damakea, kun se on toi wizardi päässä. You're a wizard, Harry! Tuu tänne päin! Ei sitten väkisi. Mitä? On se wizardi voi ampumaan sen päässä. Niin mä yritän sanoa, että Plants vs. Zombies Battle for Neighborville videoita vähän useammin tubeen nytten, koska mä haluan tämän sarjan loppuun. Tässä on nyt joku... Mitä? Meillä on vielä Nightcapin jälkeen Cactus Plantseilta. Sitten meillä on Space Cadetti, Engineeri ja TV-Hedi. Siinä on viimeistä ammutko pelissä. Että... Se on sitten juhlan aika. Koska tää sarja on yli vuoden vanha jo, helpostikin. Olisiko 2 vuotta kohta? Ei vielä 2 vuotta, mutta... Yli vuoden. Nyt mä haluan tappaa sut. Yes sir. Toi on aika OP toi. Isku. Kuole, wizardi, mä oon näkymätön. You can't see me. And now you can. Ei, perhana, tänny sieltä. No, voitko pysyä hetken paikoilla? Tai mä en tiedä, miksi pysyisit paikoilla, kun sähän kuolet vaan. No, kyllä sä kuolit muutenkin, että... Sä haluis vaan viivyttää sen kohtaloa. Täällä on varmaan joku. Missä?
Tossa on 80s action hero. 80-luvun action sankari ei sitä joo enää. Siellä tuli tappo. Kuole. Hitto, mä en osaa yhtään tähdätä tällä hetkellä. Otan näkymättömyys. Silloin kun mä oon näkymättömän, pystyn juoksen nopeammin tässä pelissä, niin se on ihan hyvä. Mennään näkymättömäksi. Siinä on All-Star. Huijaa! Et voinut paljon mennä sun kilven taakse piiloon ton jälkeen. Noniin, level 2 sieltä vielä. Mä saan kunnolla rahaa tässä pelissä. Saan tämän videon lopussa ainakin 2 kapselia avattua sieltä. Mitä jos sieltä tulisi legendarinen hattu? Mä ei voi koskaan tietää. Se on kyllä aika harvinaista, että saa legendarisen hattu. Viime videossa sain, mutta en tiedä mitkä oli todennäköisyydet sille. Aika pienet. Hemmetti se papukaija. Mä saan lisää vihollisia mun verihammasta kolhottaa. Mä haluan tehdä pahoja asioita vaikka silloin. Missä nää niinku on nää kaikki tyypit? Siinä on... Aha, mä vähän niinku pöllin ton aika lailla. Ai saakeli. No niin, se oli karma. Kuka mut tappo? Kuka toi oli? Eikö toi oli eittiseksi herra? Kling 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 kling. Oikeesti tää on ihan saakeli hidasta tappaa tyyppi. Tuota kyllä kuinka... Tuotte kusessa. Sä et tekaan kusessa saat eitis. Eitis actionin. Oostar. Hemmettiin! Miten toi Oostar saa se HP takaisin jo tossa ajassa, kun mun piti tehdä vähän demakea siihen. No voi perskorvat. Tää on niin hidasta tehdä damakee noin iso HPC-hahmo. Ei, nyt et kuole. Ei, pääse! Se oli niin pieni HP. Se oli 2 kertaa noin lovi, mutta se sai vielä HP takaisin, kun mä en osunut siihen enää. Kun piti ladata nää shurikenit takaisin. Miten mä lataan nää shurikenit? Kun ei mulla mitään panoksia. Mä niinku, mun kädestä loppuu voimat, vois sanoa. Tän Nightcapin kädestä loppuu taikavoimat, tai jotain. En tiedä. Ei kannattais kyseenalaistaa peliä, tai ei oo tehtykään kyseenalaistettavaksi. Mä olin ihan näkymätön, niin päästään tänne. Kukkeli kuu! Oi! Triplatappo tuleeko? Triplatappo! Sheesh! Mä sain 3 levelinkin siitä. 3 leveli. Triplatappo meinaa 3 leveliä. En tiedä millään logiikalla, mutta kuitenkin. Aha! Food soldier. Tule tänne sieltä jalkasotilas. Ui, tähän tää pyörimisliike. Ihan osu se kyllä. Osu vähän. Tapa. Huh! Onneksi tää Nightcap tekee ihan sikana damagea. Toi 18 damagea on aivan hemmet iso määrä damagea. Taitaa tehdä enemmän damagea kuin toi Electric Slide vai? Ainakin aika lailla saman verran damagea tekee tää Nightcap. Mitä siellä tapahtuu? Siellä vähän zombe. Oi! Tää on pommi! Mä oon näkymätön tällä alueella. Kukkuu, pikapuu! Ei saa enää ketään. Tuolla puolella. Mä haluan mun HP takaisin, kiitos. Tappo, mene näkymättömäksi, mä oon ihan sikalovi. Mä tarvin HP:ta. No ei sitten. En saanut HP:ta mistään. Vaan mut tappo. All-Star. On tappanut mut kerran aikaisemminkin. Ai, mä kostaan sille. I'm back. And even more crazy than last time. No niin, mä kostin ihan täysin sille. Sä tapoit mut! Kusipää! No niin. Onks täällä siellä toinen All-Star? Miten näitä All-Staria on näin paljon täällä? Näillä on full All-Star-tiimi näillä tyypeillä. Noniin, se tuli vielä tappo. Hitto, mä saan tappoa. Nyt on pakko sanoa, että nyt tulee varmaan tappo ennätys tässä pelissä siis. Kyllä siis tässä videossakin, mutta... No ai saakeli, tuli turpaa. Paljon mulla on tappoja. Mulla mennään 14. Ja peli on niinku puolessa välissä vasta suunnilleen. Saattaa olla, että mä pelaan vaan yhden pelin tässä videossa, koska peli on kestänyt tosi pitkään, niin... Saattaa olla, mä pelaan vaan yhden pelin tässä videolla. Toivottavasti ei haittaa paljon. Niin voitte tosiaan kommentissa ehdottaa mulle, että millä hahmolla mä pelaan seuraavaksi. Tai siis mähän pelaan, niin se on joku Space Cadet tai Engineer, kun mä pelaan ensi videossa. Mä pelaan finaalijaksossa vasta sitten TV-headillä. Koska mä päätän. Aha! Suoraan Z2000 vai mistä tuli? Joo, ZPGstä tuli turpa. Niin tosiaan pelaanko mä ensi videossa Space Cadetillä vai Engineerillä? Space Cadet on semmonen astronauttihahmo, joka on... Aika medium, mutta eri hahmo ja Engineer on semmonen, no, insinööri. Sen pystyy laittamaan turretta ja maahan ja kaikkea semmoista, niin ehdottakaa mulle. Koska se on ihan sata varmaa, että jos te ehdotatte mulle jompaa kumman sitä hahmoista, niin mä myös pelaan sillä hahmolla, mitä ehdotatte. Koska miksi ei? Ei mua haittaa. Kuole. Kling! Noniin, mun on kunnosta liikit täällä kohta päällä. Level 4, asia olisi... Toi saakeli soldier. Saakeli soldier. Ei oo vaan soldieri, se on vaan saakelin soldieri.
Ei, se on muuten se on ihan sikapieni HP:nä. Nyt tulee turpa. Nyt tulee turpaa niin, että tukka lähtee. Mä pääsen sinne ylös. Moi! Mulla on vähän ongelma päästä sinne ylös. Heitetään toi. En mä pääse sinne ylös, vaikka se tulee alas. Tää on vähän noloa. En mä pääse sinne. Mä tapaus. Se on niin pieni HP. Nyt! Tää liike. Ei sieltä jamakeita tonne ylös kai. Joo ei. Missä se nyt on? Oi, noni. Tuli sieltä BG:stä taas turpa. Hemmetti! Mä olisin tuon hengitä, jos tosi paljon, mutta en sitten saanut hengitä sitä. Ei, nyt tulee turpaa! Huhhuh, mä saan tapoa sieltä kuitenkin. Huhhuh. Saakelin Kenji ripoffi. Tulee turpaa, kun mä oon pekän ripoffi Kenjistä. Mä oon Kenji, mutta sienenä. Siinä on seuraava uhri. Aikakin alkaa loppua, kun tää peli päättyy. Mut saanko mä tapoa? Mä sain vielä tapoa siitä. Herranne aika, jos mä voitetaan tää vielä. Ei, jos mä nyt kuolen, noni. Jos mä en ois mennyt haastamaan, me oltais voitu vielä voittaa tää peli, mutta ne saa viimeisen pisteen musta, kun ne tappoi mut. No, kuitenkin, toi oli aika pitkä peli toi, mutta mä saattaisin saa mun tappoennätyksen ehkä. En oo ihan varma. Siinä varmaan sen Electric Slug-videoselle mun tappoennätys. En mä tiedä, mikä mun tappoennätys tässä pelissä on, Team Angus-otteluissa, mutta mä luulen, että siinä Electric Slug-videossa saattaa tulla tappoennätys. Hei, mä pääsin palkintopalleille. Yes. Love Shroom. Niin hauskaa. Mä oon täällä, te ette oo täällä. No niin, 700 tappoa. Oli tuo ainakin, no en mä nyt tiedä. On toi siis hyvä määrä, todellakin ihan niinku fantastinen määrä tappoja, mutta ei se mikään mun tappoja nyt ollut kuitenkaan. No niin, mennään takaisin tänne Kidyparkkiin ja mennään vaan ainakin 2 kapselia. Mä en tiedä paljon mulla on rahaa. Jos yksi maksaa 30 tonnia, niin jos mulla on 60 tonnia, niin mä saan ostettua 2 niitä kapseleita. Hyvällä matikalla. En mä näin kesälomalla ole tottunut laskemaan yhtään matikkaa. Okei, se on 30 tonnia, eli okei, mulla ei riitä 2 kapseliin. No, ostetaan 1 kapseli täältä sitten. Olisiko legendaarinen heppisen tasajalka? Ei tullu. Mitä? Ton pitäis olla legendaarinen. Ton tossa pitäis olla kyllä legendaarinen hattu tai joku kustomi. Herran aika, toi oli ihan piru hieno. Mitä? Kun on pinkit huulet tolle All Star, ei All Star, mutta tolle 80-sakson heroille. Tuo oli oikeesti ihan sika hienon näköinen, herranen aika. Miten tää ei ole legendaarinen, missä se on? Tässä. Tää on aivan mahtavan näköinen, kattokaa. Noni. Sinne menee kaikki miehekkyys tolta 80-sakson heroilta. Mutta kuitenkin, tosiaan sinä näitä Avalanche Fast Jumpissa Battle for Neighborville video. Nightcappi, tämmönen aika vammanen hahmo, mutta todella OP kuitenkin. Ja tosiaan joo, toista piditte videosta. Jos piditte videosta, niin laittakaa ihmisen tykkäystä. Mä en saa sanoa tuolla lopetusta yhtään. Niin laittakaa ihmisen tykkäystä. Ja jos te kiinnostaa mun kanavaan sisältö enemmänkin, niin voitte ottaa kanavan myös tilaukseen. Se käyntää silmasta. Joo, mä nähdään videon parissa. Ja siihen asti se on... Pitäisikö nauraa tähän loppuun? Hei hei!